Remo täällä ja ostin läpällä uuden Fifan. Se mitä tarkoitan läpällä meinaa sitä, että mulla ei mitään varsinaista kiinnostusta tätä peliä kohtaan ollut vieläkään, mutta ostin se siitä huolimatta, koska miksi ei. Ja toisaalta tuli mieleen, että millaiselta näyttäisi, että joku, joka ei ole koskaan omistanut omaa Fifaa, pelaa Fifaa ensimmäiset 2,5 tuntia. Niin millaisen koosteen siitä saisi videon muodossa ravittua tubeen, niin tässä on siihen vastaus aika ytimekkäästi. Ja tää olisi varmaan vähän tylsempi, jos mulla ei olisi ollut tässä apujoukkoja, eli arvoisia hyvin kohteliasti käyttäytyviä ja... Tärtää luupata. Yrittää. Elegantisti sanan säiläänsä käyttäviä nuoria herrasmiehiä täällä hieman auttamassa meikäläistä, kun he kerta ovat jo Fifan ammattilaisia ja minä sitten saavuin heidän PS-ryhmäänsä pilaamaan heidän iltansa. Koska mulla oli mun ykkösmikki käytössä itse asiassa tuossa PS-ryhmässä, niin mulla oli semmonen todella huono mikrofoni käytössä sitten tätä mun oman äänen nauhoittamista tätä videota varten, jotenka varautukaa, joten eipä tässä muuta kuin koosteen pariin. Mä en oo ikinä seurannut Valioliigaa, niin nyt on vaikea valita. Mä otan sen milloin kaikista huonoimmat statsi. Huddersfield huono. Kai sä rupeet laskee statseja? No tottahan toki. Ai tiiä siellä laskes, kellekin on huonoa joukkoja Valioliigasta. Minkä suosikkijoukkueen sä otit? Huddersfield. En oikeesti, en mä ottanut sitä sit. Ei ku otin. Oho. Mut en oo... En... Mä ajattelin, että vois tehdä niinku semmosen FIFA Amateur videon, missä niinku tahallaan näyttelisi se idioottia, mut en mä tee sitä, en mä tee semmoista. Miks sun pitäis näytellä idiootti, kun sä oot? Niin oh shit, sit tulisi liian ärsyttävää, että heittää sitten ulos mut täältä ryhmästä sit sen takia, jos mä... No, se voi olla. Edellinen FIFA, jota pelasin, oli FIFA 13, yhden matsi. Jumalauta. Ei ihan kova. Jumalauta. No tässä on kato header, on merkitty sekä X, neliö että ympyrään täällä. Joo, se ei, kun jos haluat maali tehdä sille, niin sit vedät kyllä ympyrään. Okei. Okay. Neljoista. Jos sä painat L1+3, niin se pistää semmoselle chippi sellaisen syötä, se on aika käytännöllinen, jos sulla on esimerkiksi laitureita sun tiimissä. Niin, se on käytännöllinen silloin. Kenellä, onks jotain tiimiä, missä ei oo laitureita vai? Mitä ihmettä? On se aina sama mitä peliä, vaan se on niinku formaatio, niinku muodostelma, minkälaisen. Aa, niin, tässä on semmoset. Mikä starter pack kannattaa valita? Englanti tai Ranska, Imo? Mä otin Ranskaa ainakin. Mä nyt seuraan Magneettia ja otan Ranskan kuvikseen. Mä olin kattoi Remo Savitus, että palava käyttää pakkoja. Nolla. Varmaan. No katsotaas. Remo, semmonen vinkki, että aina joka päivä kirjoitat webäpeliä, niin saat jotain kivaa uutterttu. Hei, mikä formaatio olisi hyvä? Mä niinku painoin kerran ympyrää, se olisi 4-3 toinen okay variaatio. Valitsen tietysti se, jolla on paras base, koska... Hehe. Voi vittu. Siellä oli kuitenkin pian ja rolle vaihtoehtona. Remootti pian. Jos haluat cheat codein, niin valmentaakset Arsene Wenger. Remo varmaan... Mä veikkaan, että Remokin tietää Wenger out läpä. En. Ah. Oho, 200 coinsia. Koko. Remo, koska Pro Clubs-videot YouTubeen? Se on niinku EA-sval-versi. Pelaatteko te? Onks teillä tiimi? Ei todellakaan. Vois kyllä sopii joku päivä, jos tekis jonkun EA-sval-video. Vanhaa malli. Noinku ennen vanhaa. Noinku ennen vanhaa. Niinku jos NHL-15. Ha, vittu. Throwback sportimiehet. Lohen soute. Täällä on vaikeustason valinnan. Ultimate, there is only FIFA. Tää joku uskonto muka. Rumpu. Onks sä no vapaa? Onks sä vatsia? Niin. Kannattama. Onks sulla, meinaaks sä, että... Mä voin pelata itseasiassa tällä, millä mun pitää tehdä loyalty glitchiä, niin... Mä saan sen yhden mikäs pelin. Mikäs se semmonen on? Mulla taas teipäkin, tää on matsis moi. Loyalty glitchiä. Joku sellaisi sword building challenge. Mä tarvin chemistry. Nyt mä tiedän, mitä se SPC niinku tarkoittaakin. Vittu, sit tässä kuitenkin käy sillä, että mä otan Remolta turpaa. Remo invo, eikö, niin no ehkä sä et osaa invota, kun mun pitää heittää soppareet nähdä mun paskoita. Tää sanoo, että mulla ei oo niinku kavereit. No joo. Se on FIFA, baby. FIFA vaan vittuilla ihan uretolla. Mikä on tuo vieraspaita? Tää on niinku rumin mahdollinen
paita, mitä mä oon ikinä eläessäni nähnyt. Tässä näkyy tota Oulissi edustettuna aika hyvin. Ei jumalauta. Remo sai valita se lainapelaaja. Hän oli ottanut sitä Florenzin tonne RP:ksi. Siellä olisi varmaan vissi saanut Pogban ottaa myös. Mitä tapahtui? Mihin vittuun se on? Mistä sain kortti? Mistä hyvästä? Se oli siinä ihan alussa, kun se sillä liukkarilla aloitti yhkuttelemaan. Noin. Ei siis mitään vittu. Remo, väärä suunta. Mitä, eikö tässä saa niinku pelaa aikaa? No, sä oot häviöllä, niin en mä tiedä kannattaa se silloin, mutta... Ja kun tuolta 12803. Mulla on 12250, pelasin 9 peliä yhteensä. Mistä on näkeenä? Vähän lähemmäs ehkä kannattaa tulla yrittää vetoa. Mä pääsin niinku ihan huippupaikalle ja... Sit toi käytti ihan likaisia keinoja. Niin, mä otin sen pallon pois. Taas? Siinä oli pallo välis. Onko sinä kattonut jalkapalloa ikinä? Rumpu hölli tällä kertaa se johtaa. Hölli. Tää on hauska. Mikä? Toi informio. Onko se Karsdor mitään? Se on hyvä. Jee! 2-0! Tää on ihan elukka tänä vuonna. No niin vielä. Ei jumalauta. Montsulla nyt, eikö pelannut viimeistä 4 aikana? Hyvä Remo. Ei, mulla on vielä niitä. 3-4. Vittu! Noi sun puljot on vähän turhan nopeet. Ot niinkin mattuu. Verrette sä. Mulla on teikata koulutukseen. Joo. Varmaan... Iloinen... Saksa... Informia... Se on tämmönen saatana. Onks tässä ahdistaa maailma? Remo pelis mukana siellä? Oh. Kyllä tässä tapahtuu asioita. Jumalauta, tyhjä maali, kun rumpu lähti. Olisi tullut vähän lähemmäs, jos olisi voinut saada sen muoliin. Ota nyt täällä. Verrot. Oi! Ei vittu. Asenio melkein teki muoli. Onko tässä lyhyemmät matsit kuin NRS niinku keskimäärin? Kuinka kauan kestää matsi? Oi joo. Nää kestää ehkä 2/3 NRS-matsi. Mitäs vittu ihan nyt tapahtuu? Mä en tiedä, että Remo pelityyli, kun se juoksee koko ajan vaan omaa maaliin päin. Onko Remo saanut siellä mitään semmoista seksikästä aikaa? Onhan se juoksenut. Kyllä se possessioni on, kun se pelaa omat päässä niin paljon. Ketä se oli, ketä lahu, kun se vittu mikä löyrätsi? Pelotti. Oli se pelotti? Mä se oli Jorgin. Oi vittu Remo! Eikö Remo maali? Ei, koitti puolesta kentästä vetää. Sun peli päätä sellasen niinku tohon muu Lukaku sellainen. Mä soin kiekon pois, ei kun mitä. No joo. Pallosikko. Kumpu, mitä siinä kävi? Okay. No ei ainakaan maaliin. Nyt tapahtuu. Meitsi vaan heittää svetisyöttöä Remoa vastaan tämän. Remo, sä oot 3-0 häviönyt sun 9 minuuttia pelin jäljellä. Ei. Tässä vaiheessa sillä tulevaisuukkaan silmällä pitää, ei kannata niinku sillä pelata omissa. Ei vittu, mä silloin kannattaa hyökätä. Itse asiassa, mä voisin tehdä, koita nyt hyökätä. Mä annan sulle piilaku, niin... No, ota nyt... Voi jumalau. Ei! Hää, mitä vittu mä panoin 3-0, ei nyt vaan lähti. Remo! Mitä vittu? Tuu! Vittu mä olin kattoo syöttöpaikkaa, koitan... tähän se oli silloin vaan... Ei! Mä koitan kaikki keino antaa Remolle palloa, mut ei nyt, ei niinku... Mä en tiedä, miten mä pääsin tohon. Tuutta pois. Ota mut pois se. Ympyrästä ottaa palloa pois. Remo ei oo, et oo tosissas. Mitä? Se kerran kun sai sen pallon pois. Älä Remo sit vedä. Sai yköltälle syötetty, niin lähti vitu. Noniin. Joo, noniin. Nyt sulla on tyhjä maali siinä edes. Mitä siis ihan oikeesti? Tää oikeestaan... Miten se taas on? Mä vaan niinku korjahti, ettei se ei saanut sitä palloa siitä. Mitä vittua siinä kävi?
Oho. Kova. Sä osaat vetää pilkkuja. Ensimmäinen maali. Toi oli oikeestaan vitu hyvä pilkku, koska tota, vaikka mä olisin koittanut torjua tossa, niin... Vetikö se snipuks pilkuun? Eikö se veti ihan niinku alakulmaan tonne, et mä en ois saanut edes syöksettyä silleen, vaikka mä olisin yrittänyt. Joku sanoo, että snipuks pilkut ei toimi niin hyvin tänään vuonna. Voi olla. Onko sitäkin oikeesti jotain liikkeitä nimetty sen mukaan? Teimi. No en mä tiedä, mä oon vaan nimetty se snipuks pilkus, vaikka se on tehnyt joku muukin joku 10 kertaa aikaisemmin kuin keharis. Vittu siis Finessa, mutta ei saa. Remo veivi. Muistuu. Throwback. 3-1 päättö. Hyvä peli. GG. Kolo päättö. 3-1. Niukka päättö. Mitä kummaa? Näissä saa coinsseja näistä matsista vai? Aha. Siinä on taas yksiltä, missä tää on parempi kuin NR. Ei, jos olisi tainnut jossain NR 15 kaikista, jos haastan Remo-peleissäkin coinsseja. Ehe. Kyllä mä sain tubemassia. Ihan vitusti. Ihan vitusti, 2,6 €. Tää video, mitä tässä tulee, niin tää on niin tylsää katsottavaa, että tässä ei oo niinku mitään haippia tai mitään niin... Eikä sä kuvannut tota meidän peliä? Totta kai mä kuvasin sen. Voi jumalauta. Nyt kaikki katsoo, mikä idiootti, miksi toi pelaa tommosen joukkueen. Siellä on pian YouTubessa Haasta Remo Fifassa osa 1. Mitäs te suosittelisitte, että mitä mä tekisin nyt täällä? No mä en tiedä, sä et oikein pysty tekemään mitään ilman, että sä otat rahaa pelliin. Mm-hmm. Ei. Remo on in store. Pay to win. Ei sut vaan oo tähän. Remo Squadin nimi on Bon VFL. Mistä sen pysty valita? Eiku tehdä? Ei jumalauta. No hei. No hei. Moro. Silva päällä 100K. Täällä on yllätys vieras. Mhm. Valitettavasti. Mites tota Remo, mistä tää FIFA maistuu? Mä en tajua yhtään mistään mitään. Ei mistään. Onko tässä tota kiihtyvyys tatsiukset? Remo teki jo ekan maalinsa, kun se pelas mua vastaan. Toi muuten... Toi Remo, jos sä oot tehnyt PPL-tiimi, niin kenet sä ostat maaliin? En mä tiedä, kun yhden PPL-maalivahdin ja sun Neueri. Se on Bundesliga. Ei hessotus. Mikä on BB? Mikä se on? Premier League. Ah, okei. Okay. Mulla tuli vaan sit B-stä, niin kuin, että se on B, niinku Bundesliga. No niin, hyvä Remu. Voi vittu renttu. Mikä tää on niinku, Sliding Tackle Basics, Performance Excellent, Friends Leaderboard. Mä oon kakkosena niinku ystävien leaderboardissa tässä. Kuka ei pelaa niitä kato herranen aikas. Ihan itäs sen Gold 1. Ei heti maali offline seasonsa. Ai että. On. Mitä? Mä väännän kymppidivarissa niinku tota ihan tryhardin niinku 2-2 tasuria täällä tältä botteja vastaan. Tai kyllä haluu nähdä, mitä peliä näyttää. Kato video sit. Mainos, link, link. Tääkö se video? Niin, mun piti kyllä ottaa vähän niinku suorin pois R2-selta tämmöstä. Mä olisin pistää Renato Sanchezin tähän SP, se on 9 tonnia. Kai sä voitit sen Remo vai olisiko taas? Pelasin tasan. No huhuhu. No kymppidi vaan. Sitten ei tullut mitään rekordia siitä matsista. Mitä ihmettä? Mitä helvettiä? Mitäköhän sä oot oikein pelannut siellä sit? Se tuli tota joku viesti siitä, että valitettavasti emme pysty käsittelemään tämän ottelun tulosta. Mitä helvettiä? Mitä VLS tullut? Sä olit varmaan liian paska. Hei, mites tää nyt sitten? Passing basics, mä menin niinku viimeiseksi mun ystävien leaderboardilla tässä ja muilla on niinku monta tuhatta pistettä enemmän kuin mulla. Mitä mä tein väärin? Mä oon ihan paskalla. Mä oon tässä saman matsin uudestaan sit. Farss. Mä olisin muista. Mä oon vittu, mä oon kyllä paikkoja aika paljon. Ei vaan. Nyt on kyllä, näitten ensi fiilisten jälkeen on kyllä vähän niinku... En tiedä mitä ajatella. Jaksaako tehdä yhtään muuta? Se voi kuitella kuin helvetti toi aluks, kun niinku aivan paska. Joo, siis FIFA on aika brutaali kyllä, se on mun mielestä se on vielä brutaalimpi kuin NR, että siinä oikeesti niin... Jos on paska, niin sit on paska. Sitten vaan, anna mun olla. Omistat kaikki mun rahat. Ei mut niinku... Täällä sentään vielä näkyy, että mistä sitä coinsseja saa näistä matseista. NR ei enää näe. Niin, siinä on semmoista. Mulla on yli tonni coinsseja, voiko mä ostaa jotain hyviä pelaajia? Et.
tämä varmaankin ainoa kerta, kun pelasin tätä peliä ikinä. Se oli sitten siinä. Mitä vittu? Hei hei. Heipä hei. Älä tuu takas. Okei. Vittu mitä pahaa.